Jack. Moi! Tänään me ajateltiin esitellä mun isän kanssa toi Hämeenlahden ranta ja sitten me niinku vaan esitellään se ja sitten meillä on meidän koira mukana, mitä mä sanoisin. Siinä kävelyssä, kun me tultiin kävelyltä, niin siitä ja me mennään sinne Hämeenlahden rantaan. Me ei tiedetä, mitä tästä tulee, koska aaltoilee. Ja sit me selitetään niin mun isän kanssa yhdessä kaikkea, mitä siellä on. Joo, mitä tarvitaan sinne. Ja se koira on jo siellä rannassa varmaan. Sen nimi on Lila. Tenkkuvitti, ja mä sanoin siinä mun kävelyssäkin sen nimenä. Mä käytin kävelyllä Lilan kanssa. Mennään nyt vähän reippaasti sinne rannalle. Ja se on tuolla. Ai! Nää oksat pistää. Siinä on Lilo. Siinä. Joo, ja tehän tiedätte, että se on mun isän kanava. Koska mä teen nyt sinne joita ja siellä se menee. Siellä. Menee pikkuhiljaa. Eikö Lila ole myös jo? Seitsemän jo. Lila jo seitsemän sitten. Joo. Te olette kattonut ne isän lentokonevideot, mutta se lentokone, minkä isän teki, niin se meni maahan ja nyt se on lämpässä. Mä en tiedä kyllä milloin se tippuu. Niin, koitetaan korjata sitä, että taas tulee lentokonevideoita. Mutta mä oon ihan kohta. Se näkyy tuolla. Ja sit tuolla päin on pukkari. Siellä se menee. Juoksee. Hujaa. Mutta joo. Ja sitten vähän kaikkea esitellään. Ja tarvitaan, mitä myös tarvitaan, niin sanotaan niitäkin. Mä en tiedä yhtään mitä. Kaikkea sinne tarvittais, mutta joo. Niin. Ja tuolla jo. Ja tuolla on se pukkari. Mä en tiedä miksi siinä lukee ne sun äidit rakastun ja miehet rakastunut. Niin, mä en tiedä viittiks me näyttää niitä. En mä kai viitti näyttää. Hehehe, joo. Mutta Lilo on siellä. Niin. Ja sitten tuolla. Näyttäkö tuolla? Tai tiedä, mut toi mun puhelin soi, mut toi mikä? Joo, eli toi puu tuolla, niin siellä on tietenkin toi sauku. Tietenkin sauku. Ja sitten niin siellä on, siellä on sauku. No niin, täällä tulee. Tuolla on tuolla. Mun lempikivi on tuolla. Pienempänä mun lempikivi on tuolla. Niin, varmaan joskus pienempänä. Siis miks ne hevosen jäljet on tässä? Täällä on hevosen jäljet tuolla vedessä. Tuolla on muitten veneitä. Sieltä on isän kanotti. Onko tää nyt kanotti?
koska mulla oli kropsit ja isännän ylös. Mä varustus tän sille, et mulla on lämmi ja missä on kylmä, kun on kylmä, niin kun siellä on lämmä. Ja siellä on vaikka joku leikki. Ja tuolla on se, kun on särki. Mä kyllä tykkäisin, jos täällä olisi vielä niitä puita, mutta tuolta on leikattu. Mun kenkä meni mutaan. Pitää putsata se pois. Kylmällä vedellä. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the Taas mun puhelin soi.